Kiitos rakas taivaallinen Isä tästä ihanasta kesäisestä sunnuntaipäivästä ja kiitos, että me saadaan olla sun nimessäsi Jeesus tänään täällä yhdessä koolla. Kiitos, että armo on tänään uusi ja me saadaan olla tänään pelastettuja. Ja Herra, kiitos siitä armosta, jota sä oot meille osoittanut kuollessasi meidän puolesta. Kolkotan keskimmäisellä ristillä. Herra, auta mua jakamaan tänään ajatuksia sun sydämeltä. Ja kiitos, että mä saan palvella sua tällä paikalla tänään. Ja kiitos, kiitos Samuelista ja Marjasta, jotka saa tänään ylistää ja palvoa sinua musiikin kautta. Ja siunaamaan tämä meidän yhteinen hetki ja vielä tuo kello 17 tilanne sun nimessäsi. Aamen. No niin, tuntuu hölmöltä olla tosiaan näin kaukana ja puhua mikrofoniin, mutta kaikki kuulee, niin ollaan tällä paikalla. Ja suurimmalle osalle on tuttu, mutta esittelen silti vielä kuka on. Eli on Kuusaaren Suvi ja elämäntilanne on semmoinen, että meillä on 3 alle kouluikäistä lasta. On kokopäiväinen kotiäiti ja teen sen lisäksi vapaaehtoisena tässä seurakunnassa lapsityötä ja siihen sisältyy jippii kuorotoimintaa. Nyt on pyöräytetty semmoinen mammakahvilatoiminta, pyhäkoulut ja erilaiset lasten musiikkiprojektit ja kesäleiri. Ja ammatiltani mä oon lastentarhaopettaja. Ja mä koen, että Jumala on kutsunut mut hengelliseen työhön. Ja ensi syksynä tulee 5 vuotta siitä, kun mä oon saanut oppia tuntemaan Jeesuksen omana pelastajanani. Ja tuon uskoontulon myötä on tapahtunut valtavasti asioita, joita mä en koskaan osannut kuvitella, että mulle voisi tapahtua, koska mä en tiennyt niiden olemassa olostakaan. Ja vaikka mä tulin uskoon vasta reiluna parikymppisenä, niin tästä tämän päivän ymmärryksestä käsin on aivan käsittämätöntä huomata, että Jumala on kumminkin pitänyt huolta koko elämän matkan ajan ja varjellut monella tapaa, vaikka mä en ole häntä henkilökohtaisesti tuntenutkaan. Ja kun mä katson mun elämää taaksepäin, niin mä tajuan sen nyt, että miten Jumala on jo luodessaan mut antanut mulle juuri ne ominaisuudet ja kyvyt, joita mulla on ja joka tekee musta sen Suvin, joka mä oon. Ja on ihmeellistä sekin, että mä oon ohjautunut kouluttautumaan myös siten, että nuo Jumalan antamat kyvyt niin on saanut vahvistua sen mun koulutuksen kautta. Ja lastentarhanopettajan ammatti ei koskaan ollut mulle mikään unelma, mutta mä kyllä tunnistin, että multa löytyi sellaista luontaista kykyä toimia lasten kanssa. Ja alakouluikäisenä mä opetin kyllä niitä naapurin lapsia sitomaan kengän nouheen ja ajamaan ilman apupyöriä. Ja mä olin aina se, joka päätti, mitä leikitään. Et mä olin semmoinen selkeä pikkulasten opettaja jo silloin. Mutta se, mistä mä haluan nyt puhua, tää pohjustaa sitä tämä mun alkuni, että mä uskon siihen vakaasti, että koska Jumala on luonut meidät tänne yksilöiksi, niin hänellä on myös meille jokaiselle oma paikka ja oma tehtävä. Jokaiselle ihan henkilökohtainen räätälöity suunnitelma, semmoinen oma elämän tarina. Ja tässä tarinassa me saadaan käyttää niitä meille annettuja kykyjä ja ominaisuuksia, jonka kautta Jeesus haluaa näyttäytyä tälle maailmalle elävänä ja rakastavana Jumalana. Ja se jos mikä on käsittämätöntä, että Jumala on kirjoittanut tämän munkin elämäntarinan jo valmiiksi loppukohtauksien myöden, jo ennen mun syntymää. Ja se kuulostaa todella hullulta, mutta näin Jumalan sana sanoo, psalmissa 139. Sinä loit minut sisintäni myöden, sinä kudoit minut kokoon äitini kohdussa. Minä kiitän sinua siitä, että minut on tehty ylen ihmeellisesti. Ihmeelliset ovat sinun tekosi, sieluni tietää sen sangen hyvin. Minun luuni eivät olleet sinulta kätkössä, kun minut salassa valmistettiin, kun minut kudottiin taidokkaasti maan syvyyksissä. Sinun silmäsi näkivät minut jo idullani.
kaikki päivät oli luotu ja kirjoitettu sinun kirjaasi, ennen kuin ainoakaan niistä oli tullut. Ja mä uskon, että mä saan tällä hetkellä olla nyt itse aktiivisesti mukana siinä suunnitelmassa, minkä Jumala on suunnitellut just mun kuljettavaksi. Ja mä kerron nyt siitä, miten mä näen, että Jumala toimii mun arjessa, nyt kun mä tunnen Jeesuksen henkilökohtaisesti. Kun me tultiin uskoon silloin vajaa 5 vuotta sitten, niin mä olin silloin töissä päiväkodissa ja meillä oli yksi lapsi. Ja seurakunnasta väläytettiin, että mä voisin tulla mukaan lapsityöhön ja mä kieltäydyin saman tien. Ja mä en halunnut missään nimessä olla tekemisessä lasten kanssa seurakunnassa, koska mä tein sitä jo työksen ja meillä oli kotona lapsi. Mutta vuoden päästä mä huomasin kiinnittäväni täällä seurakunnalla niin kuin huomiota niin kaikkiin lastentilojen puutteisiin ja ehkä vähän opetusmetodeihinkin, kuinka pyhäkoulussa opetettiin. Ja sitten mulla nousi sisällä semmoinen ärtymys, että miksi näitä asioita ei tehdä niin paremmin täällä seurakunnassa. Mutta samaan aikaan mä ymmärsin, että mun oman puseron sisällä seisoo semmoinen ihminen, joka ehkä voisi näille asioille tehdäkin jotakin. Ja mikä siinä kohtaa oli ihmeellistä, niin kun mä olin vuosi sitten kieltäytynyt, että mä en halua olla missään tekemisissä, niin nyt yhtäkkiä mä tunsinkin tällaista sisältä kumpuavaa iloa. Se tuntui kivalta tehtävältä ja mielenkiintoiselta. Ja ei mennyt kauaa, kun mut sitten siunattiin lapsityökoordinaattoriksi ja siinä muurinaukossa saan seistä edelleenkin. Mutta liian harvoin tulee ainakaan ihmisille kerrottua, että minkälaisia seurauksia sitten on ollut, kun on saanut tulla uskoon. Ja mun kohdallakaan Jeesuksen ja armon kohtaaminen ei ollut mikään pikkujuttu, koska tuo kohtaaminen muutti muun muassa koko elämän tarkoituksen. Ja ihmiset luonnostaan ajattelee tosi minäkeskeisesti. Myös minä pyörin jatkuvasti sen oman itseni ympärillä tuskailen, että millainen minä oon ja mikä on mun arvoja, mikä mä oon koulutukseltani ja miten mä voin erittää ja kehittää itseäni ja mitä mulla on ja ennen kaikkea, että miten mä voisin saada itselleni kaikkia lisää. Ja näin me luonnollisesti ihmiset ajatellaan, että vähän niin kuin, että tapahtukoon minun tahtoni. Mutta sitten kun mä kohtasin Jumalan ja opin tuntemaan rakastavan Jeesuksen, niin mä aloinkin tarkoittamaan sitä, mitä mä olin kanssa koko elämäni sunnuntai-aamun Jumalan palveluksessa hokenut. Mä sanoinkin Jumalalle täydestä sydämestäni, että tapahtukoon sinun tahtosi. Ja sitten mä huomasin, että se mun minäkeskeinen elämäni rupesikin pikkuhiljaa muuttumaan sillä tavalla, että elämän tarkoitukseksi tulikin tahtotila, että mä haluankin elää tämän maanpäällisen elämäni niin, että mahdollisimman moni saisi mun elämän kautta oppia tuntemaan Jumalan rakkauden Jeesuksen kautta. Ja mä näen, että tuo tilanne oli aivan niin kuin, että olisi tie, jossa on kyllä mutkia ja ylämäkiä ja alamäkiä ja kuoppiakin. Mutta että mä kulin aiemmin tuon tien sivussa ja siellä vaan kivet kolaji ja pöly siellä pöllys. Ja kunnes Jeesus tuli ja nosti mut sille tielle, joka vie sitten lopulta määränpäähän. Mutta se halu elää tuota uutta elämää, niin se nousi mun sisältä aivan itsestään. Sitä ei tarvinnut puristaa ja kukaan mulle sanonut, että niin pitää tapahtua. Se tuli sieltä itsestään ja mä tiedän, että se on Jumalan työtä mussa. Ja filippiläiskirjassa sanotaan toisessa lukussa, että Jumala itse vaikuttaa meissä tahtomisen ja tekemisen, että hänen hyvä tahtonsa tapahtuisi. Ja näin tosiaan kävi, että Jumala vaikutti niin, että nyt yhtäkkiä mä halusinkin toimia toisella tavalla. Jumala muutti koko elämän tarkoituksen, mutta mitä on sitten semmoisia konkreettisia juttuja, mistä mä voisin kertoa, että miten Jumala vaikuttaa arjessa. Ja kun mä sain kutsun puhumaan tähän tilaisuuteen, niin itselleni epätyypilliseen tapaan mä en heti ruvennutkaan miettimään, että no mikä se aihe olisi. Mutta mä lähdin siitä ajelemaan sitä Seinäjokia kohti, niin alle 1,5 tuntia tuosta kutsusta, niin mun sydämelle laskeutui ajatus, että kerron miten Jumala näkyy mun arjessa. Ja mä heti mietin, että okei, mä tarvitsen uuden kalenterin, joka on sitten sitä varten, että mä siihen kirjaan aina, mitä tapahtuu, ja mä voin niistä kertoa täällä. Ja siinä iltana oli Ippiikuorolla avoimet ovet täällä seurakunnalla, ja siellä oli arpajaiset, ja
Ja mä en ollut edes osallistunut niihin arpeisiin itse, vaan joku oli kirjoittanut mun nimeä sinne arpalappuun. Ja sieltä nimi nostettiin. Ja arpeaispalkinnoksi sai itse käydä valitsemassa pöydältä haluamassa palkinnon. Ja vaihtoehtona oli semmoisia limalöljykarkkeja ja siellä oli jippiä seinäkalenteria. Ja vaikka mä oon suuri makeisten ystävä, niin mä silti jätin ne limalöljyt sinne pöydälle ja otin sen kalenteri ja jatkoon omalle paikalle. Kunnes Pyhähenki sanoi mulle, että siinä on sulle se kalenteri. Ja siinä kohtaa mä havahduin, että totta tosiaan. Ja ihmettelin ihailen, että miten pienien asioiden kautta Jumala puhuukaan ihmiselle. Mä olin silloin samaisena päivänä vaan ohi mennä ajatellut, että mä tarvitsen uuden kalenterin ja nyt se oli mun kädessä. No sitten kun me tultiin mun miehen kanssa uskoon, niin se muutos ei kovin suosittua ollut jotenkään meidän kaverien keskuudessa ja aivan niin kuin meidän luottamussuhde olisi kertaheitolla, niin mua ei otettu säpäleiksi niiden kaverien kanssa. Tuntuu, että niitä sirpaleita kerällään edelleenkin, mutta Jumala pitää huolen ja mä näen Jumalan vaikutuksena senkin, että yksi meidän kaveripariskunnista soitti ja tarjottu tulemaan meille kylään. Ja yleensä meitä ei enää kutsuta mihinkään, eikä kukaan tarjoudu tulemaan meille kylään, mutta tämä oli aivan selkeä semmoinen asia, mikä oli nyt erilaista, että he soitti ja halusi tulla meille kylään. Ja samaten me oltiin sitten vappuna yhdessä tapahtumassa ja siellä sattumalta oltiin toisen kaveripariskunnan kanssa yhtä aikaa ja kun he näki meidät, niin toinen näistä juoksi meidän luo moikkaamaan ja halaamaan. Ja vaikka se kuulostaa yhden tekevältä eikä siinä varmaan teistä ole mitään ihmeellistä, mutta se mitä on tapahtunut näiden vuosien aikana, niin se oli tosi suuri juttu meille, että sieltä tultiin tapaamaan meitä ja moikkaamaan. Ja nämä tällaiset pienet jutut on vaikuttanut tosi paljon, että saa luottaa Jumalan huolenpitoa yhä enemmän. No tällaisia pieniä konkreettisia juttuja oli myös se, kun oli maaliskuulla mun kaverin polttarit. Ja mä sain rukoilla siellä yhden seurueenlaisen kovan päänsärkykohtauksen puolesta. Ja selvästi Jumala kosketti ja paransi sen pään ja hän pystyi jatkaa sitten iltaa siellä. Ja mä näen Jumalan työnä senkin, että sitten kun oli huhtikuussa itse ne häät, niin siellä oli tällaisia pieniä 6 hengen pöytiä, niin meidät oli plaseerattu samaan pöytään ja me saatiin kohdata siinä sitten uudelleen. Sitten kotiäidille oikein ihana rukousvastaus tapahtui meidän nuoremman 1,5-vuotiaan Joelin kohdalla. Joel jostakin syystä heräili monta viikkoa aamu 4 ja 6 välillä ja meillä on aina lapset nukkunut hyvin, niin se oli mulle täys katastrofi. Ja vielä kun hän heräsi, niin se oli hyvin kiukkuinen ja marunen. Ja sitten vielä söikin huonosti aamupalaa ja ruokaa. Ja yhtenä iltana sitten rukoilin, että nyt Jeesus auta tämän asian kanssa. Ja seuraavana päivänä Joel heräsi vasta 7 ja se heräsi sieltä hyvän tuulisena. Ja ilman mitään vinkumista ja mä sain Matin kanssa nousta rauhassa. Ja Joel söi myös sinä päivänä tosi hyvin. Eli mä sain sinäkin aamuna 3 rukousvastausta jo siihen 1,5 päivään mennessä. Lisäksi Matin töissä tuli iso muutos ja tuon tapahtumaketjun aikana niin mulla oli koko ajan semmoinen yli ymmärryksen käyvä rauha ja luottamus siihen, että kaikki järjestyy. Ja nyt kun on kulunut aikoja tuosta muutoksesta, niin nyt voi todeta, että Jumala on taas kerran ollut uskollinen ja Jesajan kirjan luku 55 kohta on käynyt toteen meidän elämässä. Minun ajatukseni eivät ole teidän ajatuksianne, eivätkä teidän tienne ole minun teitäni, sanoo Herra. Sillä niin paljon kuin taivas on maata korkeampi, on minun tieni korkeammat teidän teitänne ja minun ajatukseni teidän ajatuksianne. Eli että vaikka jokin tilanne näyttäisi kuinka mahdottomalta sillä hetkellä, niin kun me ollaan suostuttu siihen, että Jumala saa meitä johdattaa ja viedä siinä suunnitelmasta, niin me saadaan lapsenomaisesti luottaa siihen, että hyvin tässä lopulta käy. Ja Jumala tosiaan johdattaa, kun me kuljetaan rukoille ja luottaen. No, vielä yhtenä esimerkkinä sanoin aluksi, että mä koen, että Jumala on kutsunut hengelliseen työhön ja
Ja mä ajattelen, että se on jotakin laajempaa kuin mitä mä tällä hetkellä tämän seurakunnan lapsuuden puitteissa teen. Ja pari vuotta sitten mä rukoilin itselleni niin sanottua taisteluparia. Eli semmoista henkilöä mun rinnalle, joka kantaisi samaa näkyä ja unelmaa lapsityön tekemisestä Lapualla. Ja samaan aikaan, tai niihin samoihin aikoihin, niin toisella paikkakunnalla eräs nainen näki näyn, jossa mun rinnallani on henkilö, joka kantaa mun kanssa reppua. Ja mä muistan, kun se nainen sanoi, että se reppu on jotenkin värikäs. Ja mä tänä aamuna tajusin, että Jumala on vastannut siihenkin rukoukseen. Ja mä oon saanut taisteluparin. Toisen lastentarhaopettaja. Ja mikä on aika hauskaa, niin me ollaan kannettu tämän taisteluparin kanssa tähän mennessäkin värikästä reppua. Ja tämän taisteluparin kanssa me sitten startataan kerhotoimintaa syksyllä. Mutta tässä oli muutama semmoinen konkreettinen esimerkki viime päivältä siitä, että miten Jumala on toiminut mun elämässä. Ja varmasti on monia semmoisia tilanteita, että Jumala on toiminut, mutta sitten kiireessä niitä ei itse tule huomioitua. Ja on myös käynyt niin, että kun saa elää Jumalan kanssa jatkuvasti vuorovaikutuksessa, niin siihen niin sanotusti tottuu, että se Pyhän Hengen toiminta muuttuu siinä omassa elämässä niin läheiseksi ja luontevaksi osaksi, että siihen ei sillä tavalla enää kohdistakaan huomiota. Ja kun tämmöisessä suhteessa saa Jumalan kanssa elää, niin ei mikään muu suhde vedä sille suhteelle enää vertoja. Ja se on sama juttu Jumalan suunnitelmassa kulkemisen suhteen, että nyt kun mä saan kokea kulkevani sillä paikalla, jonka mä uskon Jumalan olevan mulle tarkoittava tässä elämänvaiheessa, tässä hetkessä, niin mä en haluaisi olla missään muualla. Mä en haluaisi olla kukaan muu. En halua olla muunlainen kuin mä oon. Toki mä haluan kaikista ärsyttävistä piirteistäni eroa, mutta mä oon myös kiitollinen samalla niistä hyvistä ominaisuuksista ja kyvyistä, joita Jumala on mulle antanut. Ja mä saan olla tyytyväinen ja omistaa sen yli ymmärryksen ja rauhan, jonka Jeesus luo kaikille omillensa. Ja mä haluan rohkaista teitä tänään, että jos sä oot aivan niin kuin teoreettisesti ajatellut, että okei, että Jumala saa ohjata mun elämää, mutta kuitenkin sun sydämen pohjalla vaikuttaa se ajatus, että tapahtukoon mun tahtoni, niin mä rohkaisen suakin suostumaan, että suostut nostettavaksi sille Jeesuksen tielle ja rohkaisen, että astu eteenpäin vaan siinä sun henkilökohtaisessa suunnitelmassa ja elämän tarinassa, joka susta on kirjoitettu Jumalan kirjoihin. Ja luota siihen, että se paikka, jolla sä tänä päivänä seisot tai koet, että sun pitäisi olla sillä paikalla, niin luota siihen, että se on Jumalan sulle tarkoittama. Ja jos sä saat siinä iloita ja rauhaa sydämessäsi kaikista vastustuksesta huolimatta kulkea, niin tee se. Ja mun mies aina sanoo, että mene suoraan niin kauan, kun sun käsketään kääntyä. Ja me saadaan luottaa siihen, että kyllä Jumala meitä johdattaa. Ja viimeisenä ajatuksena mä päätän filippiläiskirjeen sanoihin. Älkää olko mistään huolissanne, vaan kaikessa saattakaa pyyntöinen rukoilen ja anoin kiitoksen kanssa Jumalan tietoon. Ja Jumalan rauha, joka on kaikkia ymmärrystä ylempi, varjelee teidän sydämenne ja ajatuksenne Kristuksessa Jeesuksessa. Aamen.